tässä meillä on tiukka valmistautuminen huomiseen. Kova päivä. Täällä on vibrahakkareita ja inspiraatio Vueltasta 7 kilsaa jäljellä enää. Painaa vähän niinku me. Ehkä vähän hiljempaa. Täällä ollaan Bormiossa ja valmistaudutaan huomiseen. Heitä tänne nää, nyt geariostoksia. Huomiseen, niin mitä? Et huomiseen valmistaudutaan miten? Nyt ostetaan lisää gearia. Geari, asiaa. Huomenna kulkee. Huomenna kulkee. Tää on Pasille. Jotkut saa käyttää, toiset ei. No morjes! Mitä tuli hankittua? No tuli hankittu kuule, että on vähän liukkaampi hanuri huomenna. Assosta. Assos on hyvä. Assos on hyvä. Valmistautuminen huomiseen päivään, että tsemppiä kaikille. Heppaa. Työmatkapyöräilijä Ovaska vetää 4 lautasta ja lisäksi hän on tietenkin omat ruisleivät mukana. Ja puurot. Päivä 2. Nyt meillä on vaihtopäivä, eli kamat on pakattu hotelliin ja firma vie ne toiseen hotelliin ja me poljetaan Trenttoon pariksi päiväksi sinne ja jälleen kerran vuorilla huipulla on lunta, mutta mitäs se luvannut tänään? Tänään kyllä arska paistaa vielä. Jätetään nää vuodet taakse. Nää on ollut pilviset vuodet, mennään aurinkoisiin vuodelle. Mut Trenttossa on plus 25 ja tuolla huipulla on 0. Joo. Yes. Ei muuta kuin kohti lähtöaluetta. Tänään mikä etappi? Kakkosetappi, Due. Kuinka monta kilsaa? Aika paljon. 120 plus 50 siirtymä loppuun. 170. 170. Ja nousuu? Jotain 3 tonnin luokkaa varmaan. Mutta aika paljon sellaista rullaavaa alamäkeä, että ei ole, 4 on pahempi vielä, veikkaa. Eli helppo päivä? No, sellainen hot route päivä. Hot route. Päivä 2. Tunti ajettu. 13 kilsaa tultu. Ja huipulle, ekan nousun huipulle 12 kilsaa. Pikkuhiljaa alkaa tulla vähän kylmä, tai kylmempi. Toki hikoiluttaa. Tässä nousussa mulla on taktiikka. Tää on hemmetin pitkä ja raskas. Niin kuin elämässä kaikki tärkeät projektit. Mä on pakko pilkkoa palasia. Mun tyyli on se, että mä vedän aina kun kilsa vaihtuu, niin mä puolen 150 metriä seisalta. Eli putkelta. Ja sitten taas 350 metriä satulasta. Ja mä aina juon sen satulasessioaikaa. Ja tälle mä saan niinku kilometrin pilkottua 2 pätkää. Hanuri saa hengittää 150 metriä aina välillä. Ja kilometrit yllättää taittuu paljon nopeammin kun katsois sitä mittari vaan, et ei vitsi. Vielä 12,5 kilsaa. Katso vaan, että enää 60 metriä putkelta. Sit saa istua ja syödä ja juoda. Tää on mun strategia. Tällä on menty aina. Mut mulla on liian rankat välitykset tässä pyörässä. Olis pitänyt laittaa semmonen vuoristopakka taakse. Mennään aika runtaamiseksi tossa 7 asteen jälkeen. Ehkä mä vaihdan Trenttossa. Ehkä en, katsotaan. No niin, moro. Tää on hyvin järkätty täällä. Mavikin huoltoauto ja turvamoottoripyörät ja kamat liikutetaan hotellista toiseen ja maisemat on laitettu kohille organisaation toimesta. Ihan makea skaba. Tää alkaa olla sellainen 6,5 kilsaa maaliin ja aika hemmetin jyrkkää. Paikotellen pitää kiemurrella sitä mäkeä ylös tällä välityksellä. Mutta eiköhän tästä ylös mennä hyvältä tuntuu kuitenkin. On vähän selkiä ottanut kiinni tässä nousussa. Ja sit aina voi hypätä tuohon bussiin, jos se jaksaa.
Kattokaa nyt näitä maisemia. Tän vuoksi sitä vähän kärsitään. Ja kiitos katselijalleni Terolle Jollaksesta. Tiedän, että tänne pääsisi helpomminkin, kuten vaikka urheiluautolla. Ja kohta on 5 kilsaa huipulle. Päivän poliittinen pohdinta. Miten on mahdollista, että tässä Italiassa köyhässä maassa tämmöiset keskellä erämaata olevat pikkutiet on paremmassa kondiksessa kuin Turku-Helsinki motari? En tiedä. Orpo fiksapa asia. Aletaan lähestyä Gavian huippua. 2,5 kilsaa huipulle ja mukavasti jo kerääntänyt yleisöäkin tänne kannustamaan meitä urheilijoita. Ei muuta kuin täällä on liukumiinoja sitten. Niitä täytyy varoa. Jaha, huipulle päästy. Oi, hän on täällä tänään. Mitä menee? Uskomaton buugi, kyllä. Joo, ei oo ihan niin kylmä kuin mä olettiin, mutta onhan täällä nyt... Tässä on Pyrittää. feeding station, vähän energiaa naamaa ja sit alas. Ja kohti Trentoa, jossa on 25 astetta lämpöä. Eväthän täällä on mitä herkullisimmat. Täällä on suolakeksiä, taateliin, kuivakakkuu ja suklaakeksiä. Vanha kunnon kikka. Täällä tulee lunta ja puoli tuntia pitäisi mennä alamäkeen, niin vähän avaruushuopaa paitaa. Ihanaa hommaa tää pyöräily. Kyllä. Mennään. Ai alemmas vai? Maija tarvii. Tonne. Sinne. Pöksyy. Lähestytään päivän toista huippua. Passo Tonale. Nyt on taivallettu kohta 3,5 tuntia. 50 kilsaa. Varsinais-Suomessa tää menee tunti 20 minuuttia. Ja tossa loppuu hajaotto ja tää hieno kaveri Kolumbiasta motivoi mua. Nyt voi löysätä. Ja tuolta saa ruokaa. No nyt on herkut pöydässä. Täällä on tarjolla perunaa, banaania, luumua ja anjovispizza ja focaccia. Oi. Tieto lisää tavallaan tuskaa. Me ollaan nyt tossa. 51 kilsaa tultu. Ja tässä on vielä niinku 120 kilsaa jäljellä. 120 kilsaa jäljellä! Oi hitto. No ei ota kuin polke. Me ollaan nyt siis saavuttu tänne Val di Sole alueelle, joka tunnetaan omenoista. Täällä on hirveät määrät omenatarhoja. Alkaa olla kuuma. On ihan liikaa vaatet päällä. Toisaalta pari tuntista oli 0 astetta ja nyt on varmaan 22. Parempi se on hikoilla kuin hytistä. Tiedättekö te muuten sellaisen tunteen, kun haluais vaan uida sellaisessa uimaltas, joka on täytetty jäillä ja vissyllä. Ja suu auki ja juoda sitä ihanaa nestettä. Sellainen on nyt fiilis. Tuolla siis Val di Solen omenoita. Ne ei oo viiniä. Ne on kaikki omenoita. Viimeinen nousu 11 kilsaa. 600 metriä. Saatiin suomalainen ryhmä kasaan ja täällä on kato omenoita. Tuolla on omenoita. Ei paljon enää. Paitsi et maalista, niin se 50 vielä. Et saa oluen hotellilla. Okei. Hemmetin kova päivä, saavutan maaliin. Mulla on täällä Alan Filippiiniltä ollut jeesaas motivaattorina ja tossa on maali. 120 kilsaa ja sellainen 7,5 tuntia oltu satulas. Helvata rankkaa. Mut täällä on kunnon kannustukset.
ihana aamu, koska kun mä heräsin, niin siinä oli lähes alaston Bänä ja totesi, että kappas, tässä on rasvattu suomenruotsalainen. Kulkiko rasvatulla suomenruotsalaisella hyvin? Kulku oli kondiksen mukana, sanotaan näin. Ihan siedettävästi, mutta ei tää helppo päivä olla. Tekiks... Ja vielä, mä olin siis täysin alasti, mutta Petellä oli vielä vähän unihiekkaa silmissä. Mä en vitsin, tää lapsikatsojat pelästyvät nytten. Totta, se oli täysin alaston suomenruotsalainen, joka oli juuri rasvattu. No niin, elämä voittaa aina 25 kilsaa hotellille ja täällä me ajetaan Trentonlaakson viiniviljelmien alla tai välissä. Pakkohan näitä maista. Aika tommonen. You like them? They're good. They're good, quite sweet. And there's a lot of them. Tää on kyllä yksi hienommista pyöräilyteistä, mitä olen polkenut. Et näkymät ja viinit ja kaikki on kohdilla. Noniin, päivä 2 olisi siinä. Sellainen 9 tuntia 45 minuuttia satulassa ja 170 kilometriä. Huomiseksi täytyy taas vähän hakea gearia, eli vaihtaa se ammattilaisten takapakka tällaisen entermiehen, keski-ikäisen entermiehen, niin löysempää takapakka. Toisaalta aika moni muukin ajatella vähän helpommin välityksen, mutta olipa päivä. Ja loppu 50 kilsaakin oli ihan oikeasti polkemista, että vaikka siinä tultiin Trentonjokeen viertä alas, niin vastatuulta jatkuvasti, oikein tuulitunneli ja onneksi saatiin Britti Richardin kanssa semmonen vetojuna siihen kahdestaan, niin ei tarvinnut yksin polkea, mutta 50 kilsaa piti maalista tänne tulla ja nyt vähän safkaa ja sitten suihkuu ja hotellille ja sitten taas vähän safkaa ja sitten nukkumaan. Koululinjassa valikoidaan pastaa ja pastaa. Mun unelma kävi toteen. Täällä on vissykone. Mä voin uida ja juoda viss. Niin Trentossa meillä on hotellina Grand Hotel, joka näyttää aika tämmöistä pompöösiltä ja ei ole kyllä ennen nähty näin tyylikästä polkupyöriä säilytyspaikkaa.